Tänään jatkuu Nopperla Survival Camp, ohjelma, jossa 14 osallistujaa pääsevät ylittämään itsensä kovissa olosuhteissa. Toivottavasti hyvin nukutun, mutta lyhyen jännityksen täyteisen yön jälkeen päivä aloitettiin runsaalla aamiaisella, jonka jälkeen on aika lähteä liikkeelle. Teitä testataan nyt seuraavat minuutit, tunnit kautta päivät. Mä toivotan kaikki tervetulleeksi. Seuraavaksi tapahtuu seuraava, eli me siirrytään noihin ajoneuvoihin ja sen jälkeen alkaa sitten tämä teidän taivallus. Jes, ei muuta kuin hommi. Alkusanoiksi ei mitään muuta kuin ihan sama mitä tulee eteen, niin ainoa mikä merkkaa on voittaminen. Voidaan kompittaa, voidaan. Kyllä, ihan siis kaikki keinot mitä vaan pitää käyttää, niin käytetään. No niin. Hyvä, sitten kuulolle tänne päin. Eli seuraavaksi valmistaudutaan alukseen nousuun. Me odotetaan, että kapteeni tulee tänne tuomaan teille liivit. Voitaan liivit ja sitten haette paikat tuolta veneestä. Selvä. Osallistujat matkaavat kohti seuraavan rastin aloituspistettä ja pyrkivät henkisesti valmistautumaan koitoksiin. Jes, teillä on jaettu nyt kartat ja seuraavana vuorossa olisi sitten suunnistustehtävä. Rastit me ollaan näytetty teille, että mihin meette. Lähdetään tästä käteni osoittamani suuntaan etenemään niin, että ykkösryhmä pitää huolen, että kaikki tulee sitten perille. Ja te voitte keskuudessanne keskustella vähän sitä reittiä, miten ne etenette ja näin poispäin, mutta ehkä niin kuin yhdessä. Te olette leiriläiset, teette kaikki yhdessä duuniin. Tunnelmat tällä hetkellä on vähän jännittyneet. Mä vähän mietin, että onkohan tää silleen, että me eka reippaillaan tää 10 kilsaa ja matkalla on jotain, vai onko se sit tuolla päädyssä sen 10 kilsan jälkeen ne tehtävät, mutta joo, vähän alkaa jännittää, että oikeesti päästään actioniin. Let's go! Jos se jatkaa se. Noin 10 kilometrin marssi ja suunnistus sateella tuo oman mausteensa päivään ja märissä tunnelmissa osallistujat ovat varmasti valmiita seuraavaan tehtävään. Katseet tänne päin hetkeksi. Eli seuraavaksi on köysilaskeutumisrasti. Mä tiedän, kaikilla on märät kuteet ja varmasti haluatte päästä lämmittelemään. Hoidetaan sieltä pois ja sen jälkeen mennään muutama 100 metriä, kävellään tonne päin, päästä lämmittelemään ja vaihtaa kuivaa päälle. Saatte myöskin vähän välipalaa sieltä. Mut hoidetaan tää reippaasti, turvallisesti ja sit sen jälkeen mennään lämmittelemään. Eiks niin? Hyvä. Me kuulutaan. Mä just sanoisin, että nyt jos ottais PR-kuvat, niin mun mielestä tulisi ihan mahtavaa. Mä oon samaa mieltä. Jengi vähän märkävä tälleen näin, niin tulee niinku... Suomen kesä on arvaamaton, mutta suomalaiset eivät. Lannis! Kaikki hyvin siis. No kaikki vaatteet märkänä, en varustautunut niin hyvin kuin jotkut. Ei oo mitään oikein mukana, mutta kaikki hyvin silti. No kyllä.
Voisi sanoa, että tässä on kyllä sitä fiilistä, jos jotain. Mulla on niinku sukkia myöten joka paikka märkänä. Ja mutta ollaan puhuttu muidenkaan elämän syviä kysymyksiä, niin ei voi muuta sanoa kuin onhan tää elämys. Nyt alkaa oikeesti jännittää. Taisin mä huomaa, että alkaa silleen vähän sydän tykyttää, kun ei niinku tiedä yhtään, että onko se niinku kauhean korkea vai mitä. Toi niinku tulee tuo näyttää siltä. Elikkä seuraavaksi apukouluttajat näyttää mallia, että miten tuolta laskeudutaan turvallisesti. Kuuntelette ohjeet tarkkaan. Sen jälkeen 1 ja 2 voi alkaa pukea valjeita ja muut odottaa täällä sitten sen aikaa. Näillä eteenpäin. Äiti ja iskä, jos näette tän, jos mulla on käynyt jotain, niin paijatkaa kissaa. Katsokaa jakso hänen kanssaan, niin kaikki on hyvin. Joo. Sen takia sehän laittaa nyt. Eikä meidän pitänyt pahaan. Ai jaa. Go Kerttu! Kävele. Nojat taappäin. Noniin. Wuhuu! Nyt. Täällä sitä kulkaa Noniin. mennään kallioon. Ja nyt kato alaspäin. Ja mä olin mä oon tosi ylpeä, että mä menin ekana kallioon alas. Tuntuu hyvältä. No kyllä mä oon siis vähän jännitti mennä tuota alas siinä mielessä, että sormet on oikeesti sellaisessa kohmeessa, on ihan vaikea niinku koukistaa kättä. Mutta toisaalta toi oli oikeesti kyllä ihan mun juttu, että mä olin ehkä eniten innoissani tästä kiipeilystä, koska mä rakastan siis ihan kaikenlaisia extreme juttuja. Että mitä korkeampi seinä ja mitä hurjempi, niin let me do it. Mut kyllä mä jännitti, että niinku tuleeko siinä sit sellainen paniikki, mutta ei kyllä tullut. Et hyvin meni. Mä oikeesti pelkään snadisti korkeita paikkoja muutenkin, niin tää on nyt mulle niinku oikeesti ehkä tän kisan pahin tehtävä. Siis toi kalliokiipeily, äärimmäisen mieletön kokemus, mutta tällä kun mulla on snadi korkean paikan kammo, niin kyllä sai pikkusen hengitysharjoituksia tehdä tossa ylhäällä ja huomasi niin kuinka syke vaatii, että se nousi tuossa laskuaikana ja oli makeata, mut hirveetä. Tässä nyt pahin on tehty, mä sanoisin, toivottavasti. Kiva lähteä tästä eteenpäin. Mä oon sanonut tänään monta kertaa ja miettinyt monta kertaa, että mua ei jännitä, mutta nyt mä voin ihan oikeastaan nyt niinku alkaa jännittää. Ja vähän jopa pelottaa silleen, kun katso täältä alas. Siis toi oli oikeesti ihan sairaan kiva, mutta mua alkoi eka kertaa tänään jännittää ihan sikana tossa ylhäällä, kun katso alas. Ja sit toinen hetki, kun meni siihen, alkoi menemään, niin se oli oikeesti aika kuumottava. Ja sit kun keskesin katso alas, mut näin niinku jälkeenpäin pakko sanoa, että tää niinku tuli adrenaali. Vähän niinku, tiedätkö, ei nyt tärise käsi, mut pieni sellainen, tiedätkö, tosi jees. Se oli paha se sade tossa, kun käveltiin tänne ja alkoi menee läpi märäksi, mutta nyt on vähän jo unohtanut koko sateet. Tästä tuli melkein jo vähän, ei nyt hiki, mutta vähän kuuma alkoi tulee tossa. Erittäin jes. Täytyy sanoa, että oli kyllä makeeta. Oli makeeta. Pelotti tuolla ylhäällä ihan sika paljon, mutta hyvät oli ohjeet ja sitten jotenkin luottamus. Mä muistan 20 vuotta sitten on kerran laskeutunut, niin siitä se ehkä niinku juonti juurensa, että pystyi oikeasti hakemaan sen riittävän kallistuksen sinne taaksepäin, niin se tuli hienosti. Joo, vähän on kamat kastunut, mutta eihän tää nyt muuten mitään selviytymistä olisikaan, jos ei vähän ole arktista olosuhdetta. Mua jännittää aika paljon. Syke joku 50 miljoonaa taas. Hyvä. Kuuntele mua. Lähde kävelemään taappäin. Onks tää oikeassa paikassa? On. Ihan oikees. Ja nyt on varaa, nyt tämän varaa. Niin kuin, että noja vaan taappäin, noja. Niin kuin, että tää ottaa kiinni. Tää liuu, ei tarvitse pitää kiinni. Molemmat liukuu. Eikö sitä halua mennä? Mene hyvin. Mä en halua mennä oikeesti, mä en halua mennä. Lähde kävelemään. Mutta ei anna mun mennä toi köysi, mä en halua mennä. Mä en tiedä mitä tuolla tapahtuu. Se vaan jotenkin, mä vaan yritin mennä alaspäin, se köysi ei antanut periksi mulle ja sitten tuli vaan hirveä paniikkikohtaus.
Joo, siis kyllä tästä tulee varmaan muita haasteita, mutta mä yllätyin, että mä en pystynyt tulemaan, koska mä oon niin jotenkin aina haastan itteeni, mutta tossa vaan mä pelkään jolla korkeat paikkoja. Toivottavasti selvii hengissä. Appain. Oi vitsi. Noniin, kävele, jalat levällä, kävele. Joo, kokonaan. Ja Laitinen päästä. Laitinen. No vähän joo, taisi jalka livetä. Siis mähän lensin tossa noin niinku, mitenkä, jotenkin tällä ja näin ja ai vitsi. Mulla sydän pamppaa ihan hirveesti ja oli kyllä kokemus. Siis tämmönen niinku fyysinen tosielämän tilanne, jos kävi vielä tolleen, että kaatui, niin oli kyllä ihan uskomaton. Mä oon niinku ihan, tuntuu, että voisi lähteä juoksemaan tai jotain, niinku mä oon ihan tapinassa, niin kyllä. Joo. No tai että oli kyllä elämys ennen kaikkea. Joo, ei ollut niin paha kuin mä odotin. Kyllä jännitti aika paljon tuossa ennen kuin meni reunan yli. Mutta mä lauloin siinä pienen laulun samalla kun tulin alas. Meni ihan hyvin, mutta oli yllättävän raskasta käsille. Mutta mä selvisin. Kuuluisat viimeiset sanat. Jännittää ihan sikana. Mut mä ajattelin, että mä en katso tonne, koska sit se purkaantuu kun mä katon. Niin mä menen vaan ton. Mua jännittää sen se alun se ekat 3 steppiä, niin ne jännittää ihan sikana, mutta sit musta tuntuu, että sit se ehkä alkaa niinku luistaa. Ei helvetti! Noniin. Joo, oli ihan siis kädet verisee vieläkin. Mut siis jotenkin mä olin se, että mä en, niinku, kun näki kun muut tulee, niin mä ajattelin, että no ei siinä vielä silleen, että vähän rupesi jännittää. Mut sit kun menin sinne ylös ja sit oikeesti oli niinku tää kiinni siinä narussa, sit vähän rupesi jännittää. Mut siis oli ihan supersiistiä. Menin sen uudestaan ehdottomasti ja oli ihan sika hauskaa. Mut kyllä toi, niin varsinkin toi eka niin 3 metriä tai toi, niin se jotenkin tuntui. Ja kun mä kurkkasin sinne alas, niin se oli paha. Mutta oli ihan superkiva. Nyt oikeesti tuli jotenkin lämmiä kaikkea ja kaikin puolin hyvä olla oikeesti nyt. Ja tämmönen pieni liukkaus, lisämausteet. Ei tulla takki auki ollenkaan, vaan niinku ihan fokus ja keskittyminen on nyt tässä näin. Sanotaan, että mulla kävi eri tavalla kuin Juho oli. Juho sanoi, että sillä nousi noi pulssit, mutta mulla ei niinku lähtenyt pulssit nousee. Mä vähän niinku pysähdyin miettimään, että mitä mä teen, kun mä kolautin tuolla ylhäällä, kun mä flippasin, mä kolautin polven siihen seinämään ja mä huomasin, että nyt se ei niinku liiku, kun se osui just siihen lumpiokohtaan. Et nyt täytyy hetki edes niinku, että pystyy jatkamaan ja pitää odottaa. Mut sit kun oli vähän parempi tuossa alhaalla ja sain nostettua toisen jalan ja toisen ja testasin, miten polvi toimii, niin sit loppumatka meni vähän leikitellessä. Se oli oikeesti niinku haasteiden kautta voittoon. Tuli tehtyä temppu kyllä siihen. Eiköhän tää hyvin mene. Mulla on vahva luotto. Mahtavaa hommaa. Voi vitsi, mä haluan mennä uudestaan. Siis pääsin tuohon ylös, niin sitten alkoi niinku jännittää, kun on tosiaan korkean paikan kammo. Mut sit mä niinku ajattelin vaan, että mulla on nää valjaat, ei siinä voi käydä mitään. Ja sit kun tuntui, että mä en pääse edes liikkeelle, kun se köysi, siinä oli niin paljon jarrua. Mutta se meni vähän niinku elokuvissa. No siis varmaan eniten se jännitys siinä. Niin sehän tuli oikeastaan ihan itsestään sitten. Mutta yllättävän kova kitka tossa oli. Et niinku, siltä joutui niinku tulemaan alas. Et se ei kyllä itsestään olisi tullut. Joo. Se oli vähän, se vähän nyki toi kyyti ei ole niin flowi, mitä odotti, kun se oli märkä toi hihna naru. Mutta joo, sieltähän tultiin. Ohjeet oli selkeät, kalliota alas. Ihan mukavaa, kokeilla vähän uutta tapaa tulla kalliolta alas. Kun yleensä hyppää, niin nyt tullaan niinku vähän hitaammin ja rauhallisemmin. Se on ihan hyvä, oppi sellaistakin. Joo, siis pakko sanoa, että vähän pelotti, kun en ole ikinä noin hitaasti tullut kalliolta alas, mutta oli ihan hauska kokemus ja vähän kokeilin pomppia tolleen niinku elokuvissa, niin ihan hyvin meni ja oli tosi kiva. Joo, kyllä aina pitää vähän kikkailla kaikessa. Kyllä toi, siis pakko myöntää, että kun mä oon vähän semmonen adrenaliininarkkari, niin kyllä tästä sai sitä fiilistä, että oli kiva. Mä oon tehnyt tätä aikaisemmin, niin mä oon vähän ehkä liiankin luottavaisin mielin. Mä haluan laskeutua tonne niinku agentti.
Siis mä sanoin, että mä halusin tulla tänne pitää hauskaa ja mä oon tehnyt tätä aikaisemmin. Ja mä yritin laskeutua tuolta silleen niin kuin agentti, mutta se ei ehkä sujunut niin kuin mä olisin halunnut. Ja sit mun polvet tuli tohon kallioon, mut mä pääsin alas. En nyt ihan silleen leijailemalla niin kuin mä olin suunnitellut, mutta oli ainakin kivaa. Ei siis, mulla on kaikki nyt tosi hyvin. Siis tää oli hyvä taktiikka, että mulla oli se yksi paita, joka kastui ja sit mä otin vaan uuden. Nyt tää on ihan kuiva ja mulla on ihan lämmin. Noniin, joo, siinähän se meni. Viimeisenä sai ootella. No ei mitään kauheata jännitystä. Et sitten totta kai vähän nousee, mutta aika rauhassa sai kyllä vetää. Ja keskittyy vaan siihen mitä tekee. Voin kertoa, että siis aivan siis superkylmä. Varpaat ihan jäässä, sukat litimärät, kengät litimärät. Niin eikö sä sanota, että tiiätkö, sulla on silloin lämmin, kun varpaat on lämpimät. Ja nyt ei oo. Joo, ryhmässä kun tehdään, niin silloin täytyy itsekin osallistua. En mä malttanut, mun oli pakko koittaa. Toi oli eka kerta, kun mä laskeuduin kanssa tuolla lenkillä, mikä tossa oli, niin oli ihan mukavaa päästä kokeilemaan. Siellä oli kaikki oli siis hyviä, kaikki ylitti varmasti itsensä ja sit, jos tulee ihmisen semmonen paniikkiommainen semmonen fiilis, että nyt ei vaan millään, niin silloin se ihmisen aivot suojaa häntä just olla tekemättä sitä, niin se on kans ihan jees. Mä koitin muistuttaa muutamalle, että muista hengittää. Joku taisi laulaakin, kun tuli alas tuolta. Kokonaisuuteen tosi hyvin kaikki suoriutuu. Ei valittamista. Kaikilla varmasti kylmä. Me siirrytään seuraavaksi tonne lämmitteleen, mutta mä oon oikein ylpeä teistä kaikista. Siis toi ei oo oikeesti helppoa niin itse palomiehenä, niin kyllä se aina mietityttää, että no niin, onko kaikki nyt varmasti jees ja tsekki. Ja toi seinä oli pikkasen liukas kanssa, niin se tuo aina omaa elementtiä siihen ja sitten tää kylmyys kanssa, niin saatte olla kaikki ylpeitä itsestänne. Seuraavassa jaksossa osallistujat pääsevät tekemään varustehuoltoa ja näyttämään käden taitojaan samalla valmistautuen tulevaan viileään yöhön Nopperlan tiluksilla. Niin mä voin sanoa, että tää on kyllä oikeasti kodikas. Että tää on hyvä. Tää niinku nautitaan varmaan tästä yöstä oikein paljon.